Heippa! Minä olen Marru ja olen täällä musiikkikoulu Pop-upissa pianosoito-opettaja. Mä olen myös 2 lapsen perheenäiti ja opettaja ja muusikko. Omat pianosoitto-opiskeluni aloitin täällä Lapin musiikkiopistossa aikana ekaluokalla ja sitten suoritin myös peruskoulun musiikkiluokalla. Minua on aina kiinnostanut lapset ja lasten kanssa touhuaminen ja opettaminen. Ja sitten minä mietin, että miten minä yhdistäisin nämä 2 asiaa. Ja hain tuonne OKL:ään opettajankoulutuslaitokseen Kajaaniin, pääsin opiskelemaan luokanopettaja ja varhaiskasvatuksen opettajan tutkintoa. Ja siellä luonnollisesti myös sivuaineena sitten musiikin opettajakelpoisuus tuli matkassa. Tämän pianosoiton opettamisen mä aloitin jo opiskeluaikaa 90-luvun lopulla. Se lähti sieltä Kajaanin musiikkikoulusta, Kamusta. Ja sitten laajeni se opettaminen Kainuun kansalaisopistoon ja Kainuun ammattiopiston Konsalle muusikoiden koulutusohjelmaan ja sitten vielä OKL opettajaopiskelijoille. Mulla oli oma pianokoulu nimeltä Pianokoulu Oktaavi. Niinhän mulla siellä yli 50 oppilasta oli sitten piano-oppilaana. Ja silloin 90-luvun lopulla ajauduin myös mukaan tuonne teatteri-ihmeellisen maailmaan. Eli Kajaanin kaupunginteatteri haki riveihinsä musiikkiteatteriprokkiksiin muusikkoa. Sehän oli vallan mukava juttu ja monenlaista mukavaa prokkista sain tehdä siellä. Ja no sitten 2014 kesällä kävi niin mukavasti, että päätettiin mieheni, joka on myös täältä lähtöisin, niin vihdoin sitten pakata muuttokuorma ja lapset ja huristaa tänne Lappiin takaisin. Minusta tässä opetustyössä on tärkeää semmoinen oma innostuneisuus ja että saisi sen tarttumaan sitten niin kuin siihen opiskelijaankin. Ja toivoisin, että täällä näillä tunneilla olisi niin kuin mukavaa ja ilosta ja rentoa ja täällä saisi semmoisia onnistumisen kokemuksia. Minun kanssa voi aloitella ihan alkeista, opetella esimerkiksi musiikin perusteita ja nuotteja ja voi soitella klassisempiakin pianokappaleita tai sitten ihan kevyyttä popmusiikkia. Ja jos olet jo vähän pitemmällekin soitellut ja sulla on jo sointuja hallussa, niin sitten voi jammailla täällä eri komppien parissa. No niin, ei muuta kuin terve vaan ja tere tulemasta tänne soittelemaan pianoa.